Eräs tavallisimmista väitteistä, johon törmään, on se, että maailmankuvani heijastaa 1800-lukulaista ateismia. Tätä esitetään jonkinnäköisenä automaattikritiikkinä. Esittäjänä on aina kristitty, joka on erimielinen kanssani. Hän kuvaa tällä asennetta, jossa hän on sekä kategorioinut, ymmärtänyt että kumonnut näkemykseni viittaamatta ainoaankaan argumenttiin näin tehdessä. Tämä itse väite on aika erikoinen. Tämä 1800-lukuun viittaaminen on tietysti tosi epämääräistä itsessään, että on hirmu vaikea aina sanoa, että mihin tämä ihminen milloinkin viittaa. 1800-luvulla on ollut paljon ajattelijoita ja tätä kautta on aika vaikeakin sanoa, että mitä tämä ihminen sitten tarkoittaa. Täsmentämisillä sieltä löytyy sitten yleensä jotain tämmöistä August Comten empiriakeskeisyyttä tai Ludwig Feuerbachin asennetta. Feuerbachhan katsoi, että Jumala on ihmisen pelkojen ja toiveiden käsittelyn keksitty luomus. Tässä tosiaan ongelmana on tietysti se, että jo tätä 1800-lukulaisuutta käytetään niin kuin se olisi joku tietty konsepti, jota se ei ole, ja sitten viitataan siihen, että se olisi jotenkin niin vanhaa, että se ei sitten niin kuin toimi. Tämä on ilmeisesti vähän samantapainen argumentti kuin mitä jotkut esittää, että uskonto olisi keskiaikaista, mitä se ei ole. Tämä rinnastus itsessään on itse asiassa joka tapauksessa hirmu virheellinen, ja mä voin sanoa ihan suoraan, että kaikki tietoteoreettiset ajatukset, jotka mulla on erityisen keskeisiä, niin on semmoisia, että ne ei siinä minun kannattamassa muodossa ole olleet edes olemassa ennen 1960-lukua. Feuerbachissa ja jopa tätä tuoreemmassa Sartressa minua vaivaa se, että heidän ajattelunsa on presuppositionaalista, eli heillä on ensin tämmöinen asenne ja sitten he rakentaa niin kuin tulkinnan sen ympärille. Et vaikka heillä periaatteessa on jonkinnäköisiä jumalankumousargumenttejakin, niin ennen kaikkea heidän näkemyksessään ateismi on viitekehys, jonka kautta sitten muut asiat jäsennetään. Ja tässä mielessä nämä rinnastuu mun mielessä tämmöiseen Alistair McGrathiin, jonka mukaan Jumala ei ole tiedon konsepti, vaan taustaviitekehys, jonka kautta asiat muuttuu järkeen käyväksi kristitylle, eli niin sanotusti make sense, niin kuin hän asian ilmaisee. Itselleni tietyt tietoa koskevat viitekehykset on tietysti oleellisia, ja teismi on minulle johtopäätöksiä, jotka on enemmänkin seurauksia niistä muista asioista. Näin ollen semmoiset lauseet, kun Jumalan olemassaoloa ei voi tieteellisesti todistaa tai kumota, on mulle jo omituinen ja maailmankuvallinen väite itsessään. Mutta palataan siihen 1800-lukuun. Tosiasiassa vaikka Peirceä pidetäänkin tosi omintakeisena ajattelijana ja Guinea pidetään tieteen filosofiaa uudistaneena yhtenä vuosisadan tärkeimmistä ajattelijoista, on heilläkin kuitenkin jonkinnäköinen tausta. Ja tätä taustaa ajatellen voidaan ajatella, että heidän ajatuksensa sellaisenaan on aika uusiakin, mutta heidän taakseen voidaan sitten löytää tämmöistä hyvinkin 1800-luvun alkupuolella vaikuttunutta taustaa, jossa on tämmöisiä esiajatuksia, mitä sitten on hionnut eteenpäin. Merkittävintä tässä on tietysti se, että tätä taustaa ei haeta mistään ateisteista. Itse asiassa mun ajatusviitekehys 1800-lukulaisuudesta löytyy ankaran katolisen asenteeltaan aika vanhoillisen miehen takaa. Tämä ajattelija oli semmoinen kuin Bernard Bolzano, ja juuri kukaan ei ole kuullut hänestä mitään. Hän kehitti ajatuksia, jotka sitten ovat vaikuttaneet sekä Peirsen että Guinen ajatteluun, ja sanoisin, että kyseessä ei ole täysin sattuma. Bolzano oli matemaatikko, ja hänen aikanaan matematiikassa tapahtui kehitystä, joka auttoi kyseenalaistamaan tiettyjä sen ajan filosofiassakin suosittuja asioita. Eli nämä matematiikan analyysimenetelmät auttoi siinä mielessä, että niitä voitiin soveltaa myöskin sitten tämmöisen tieteellisen yleistämisen ja logiikan puolella, ja ne auttoi ponnistelemaan irti muun muassa filosofian aristoteellisesta pohjasta osittain. Bolzano oli kieltämättä aika nerokas, ja hänellä oli tosi niin kuin ajasta edellä olevia ajatuksia, mutta hän ei kuitenkaan ollut 1800-luvulla suosittu. Hän oli jossain määrin edellä aikansa. Bolzano argumentoi tämmöistä kantilaista analyyttisen ja synteettisen tiedon jakoa vastaan. Ja tämä on se pohja, mistä mulle tämä mun maailmankuvani ponnistaa. Tämä huomio on ensiväre sille, mitä positivismiin liittyvät tietämisongelmat ei ratkea foundationalismilla, koska foundationalliset perususkomukset pitää itsessään sisällä synteettisyyksiä. Tai siis oikeastaan, jos ne on hyviä perususkomuksia, niin sitten ne on semmoisia, että niissä on synteettisyyksiä.
Bolzano huomasi, että Kantin jaottelu analyyttisen ja synteettisen tiedon välillä piti sisällään ongelmia, joita Kant yritti ratkaista tällä jaottelulla. Bolzanon mukaan Kantin väite analyyttisyydestä ei kestänyt kriittistä arviointia. Kantillehan analyyttinen lause on aina samanlaisuusarvostelma. A on A. Malliesimerkkinä tästä on väitelause, että kaikki poikamiehet on naimattomia. Kantin mukaanhan tässä tarvitsee vain katsoa määritelmiä ja niiden sisältöä. Kun poikamies pilkotaan osiinsa, saadaan ajatus mies, aikuinen, naimaton. Ja voidaan nähdä, että koska naimattomuus sisältyy määritelmään, väite kaikki poikamiehet ovat naimattomia on analyyttisesti tosi. Bolzano kuitenkin huomasi, että tässä prosessissa vaaditaan sitä, että tehdään intuitiivisia yleistyksiä, jotka on samanlaisia yleistyksiä kuin synteettiset ja induktiiviset teoriat todellisuudesta tieteen kohdalla. Esimerkiksi Kant voi tehdä analyysinsä poikamiehen sisällöstä vaan sitä kautta, että hänellä on intuitiivinen malli siitä, mitä poikamies tarkoittaa, tai mitä aikuisuus, naimattomuus ja mies tarkoittaa. Arkikielestä tutut representaatiot saattaa tuntua objektiivisilta ja selviltä, mutta logiikan näkökulmasta ne ei oikeastaan eroa empiirisen induktion kuvauksista. Ikään toisin sanoen siellä olikin sitten teoriat näissä analyysissä taustalla. Oikeastaan ainoa erot on siinä, että näitä intuitioita ei koetella. Bolzano varoittikin, että vaikka näissä on paljon samanlaisuutta, niin intuitiiviset konseptuaaliset propositiot on vain sisäistä reflektiota ja subjektiivista tarkastelua, kun taas empiiriset väitelauset sisältää tämän lisäksi jonkinnäköisen koetteluelementin. Tässä mielessä kysymys siitä, onko Jumala testattavissa, voidaan nähdä kiinnostavaksi, koska sen kautta voidaan rakentaa sovelluksia omaan ajatteluuni. Bolzano tietysti ei katolisena näin ajatellut. Tämä ajatus on ollut tärkeä, kun esimerkiksi Quine hylkäsi analyyttisen ja synteettisen jaottelun puhuessaan perinteisen empirismin dogmeista, jota itse asiassa voidaan pitää myös perinteisen 1800-lukulaisen positivismin dogmeista. Onkin tullut semmoiseen tulokseen, että kriitikko, joka kumoaa toisten tietoteoreettisia ajatuksia epämääräisillä syytöksillä, niiden pitäisi aloittaa opintonsa alusta. Sittenpä hän pääsisin eroon siitä, että heidän tieteen filosofiansa kritiikki nojaa 1900-luvun alkupuolen näkemyksiin, jossa esimerkiksi skientisti määritellään niin omituisella tavalla, että itse en pidä sitä edes relevanttina tai kiinnostavana. Mun nähdäkseni fiksut skientistit ei ole kuvatun tapaisia olleet noin 100 vuoteen. Toki moni skientisti on ollut, mutta he onkin olleet sit muuta kuin fiksuja. Ja mä ihmettelen, että miksi minun maailmankuvaani pitäisi kritisoida sille lähisukuisten heikompien lenkkien kautta, sen sijaan, että sitä moitittaisiin vahvimmassa muodossa. Ilmeisesti vain siksi, että onnistuakseen skientismikritiikissään kriitikko joutuu menemään 100 vuotta vanhaan näkemykseen ja kuvittelemaan, että vastapuoli on 200 vuotta vanhaa. Tämä olkiukotusteoria vaikuttaa tällä hetkellä uskottavimmalta pohjahypoteesilta tähän 1800-lukulaisuusheittoon.